Okei, moro kaikille. Tänään mä aion pelaa vaan yhden pelin perus reloadia. Tässä ei oo mitään rankkedia. Ja katsotaan paljon saa tappaa ja voitanko vai en. No niin, mihin vois ländää? Mä ländään tänne, koska tuolla on se yksi semmonen vähän niinku luola, missä hävitsinä luuttyy ja kaikkea. Sinne menee tommonen zipline alas. Se on tässä. Okei, eka tästä shotgun. Miten mä en saanut tosta. Onneksi mä en kuollut. Ois ollut niin ärsyttävää, jos mä olisin kuollut. Tai no nyt mut ihan varmasti ammuta. Miten mä en oikeesti siis mä oon yksi. Ei jumala, tässä on tyyppi. Vitsi, toi oli laki ja samaan aikaan unlucky. Tossa on medari. Mun on pakko. Ja tossa on minit vielä. Eikö tää on kyllä ehkä silleen vähän parempi. Okei. Suoraan toinen täällä. Mut mun on pakko mennä nopeuttaa. Eikö se on tässä? Okei, mun on pakko boksaa jotain nopea. Okei. Tokaa tappaa, mutta täällä on kyllä ei mitään yhtä hyviä kuin mun viime video rankedissa, mutta joo. Okei, tässä on. Tuolla on parempi, ja tässä on gatekeeper, mutta täällä on vielä parempi kaukaisa. Se on varmaan ylhäällä. Se on ihan jossain tässä mun alapuolella. Se on tossa. Okei, jäi. Mikä toi on? Kumpi on parempi? No ainakin tässä on sentinel. Mä pidetään. Nyt. Tää oli noin lovi. Okei, 5 tappo. Tuossa on legit chest. Okei, tää on hyvä. Se on tosi hyvä. Mä syön nää vaan HP:n toki, että mä saan tälle tilaa. Miten mulla on näin vaan? Miten mulla on tälle näin vähän, mutta kaikille muille paljon? Tossa on joku. Miksi kaikki on näin loveja silleen semi-huonoja? Kaikki pelaa rankkedia, kaikki hyvät. Tuolla on. Mulla vaan lagas. Miten mä
Missä siinä noin 2? Mä vedin jotenkin ihan oudosti tuo. Mä jotenkin vedin tälleen sivulle, kun mä yritin ampua. Jai. Eli se mä otan tän, koska tää on vähän endgame, niin mulla on muutenkin tää jo, niin voi ampua sen tää tulla kaukaa. Täällä on ihmisiä. Missä ne on? Vaan tässä. Missä ne on? Tähän tulee joku. Okei, jäi. Mulla näin vähän yhtäkkiä HP:tä. Okei, nyt on joku ihan hyvä pelaaja. Tai niinku. Okei, jäi. Toi headshot oli kyllä aika clutch, mutta... Ei vitsi, mulla ei Mä en ehdi mitään lataa. Okei, mun pitää oikeesti mennä alueelle. Mun pitää oikeesti mennä... Tai editotta. Pitää oikeesti mennä alueelle, koska... Mä kuolen tänne stormiin. Mä oikeesti kuolen stormiin. Eikä tässä on medori. Mikä? Mitä? Mä olin niinku 1 HP päästä ihan millisekunnilla, että mä olisin kuollut. Siis mitä? Ei vitsi, se on kyykys jossain ja kasvas. Mitä se tekee? Siis Miksi nää jotkut on vaan niinku... Suoraan nyt tehdä botteja. Ja mä menen alueelle päin. Okei, nää on jotain ihan oikeet pelaajia. Vitsi, mä oikeesti kuolen tänne vitsi stormiin, kun tää hittaa niin paljon. Saankohan mä voittoa? Nää vikaat pelaajat on hyviä. Tai semmosia oikeesti. Okei, jäi toinen. Ei vitsi, tää on 1v1. Tää ei buildaa silleen hyvää. Ei vitsi. Toivottavasti mä voitan. Ja siitä.
Yes. Okei. Kiitos kaikille, kun katsoitte tän ja toivottavasti toivon, että tykkäsitte ja muistakaa tilaa kanava ja sus moro.